kävin vähän rapsuttelemassa lumia pois, mutta siellä on vieläkin lunta. Kyllä sieltä pitäisi signaali tulla. 3-metrinen siihen on saatava. Ei tuu mitään muuta elämästä. Tähän on vähän vaikea mennä, kun tässä on tätä lunta näin paljon, mutta mennään säätämään. On siellä tasoja. Onkohan se oikeesti sitten johtovaurio? Joo, ei tuu tänne ylös yhtään mitään. Ei mitään. On se vaan uskottavaa, että tämän johon läpi ei signaalit kulje. Nyt sitten pitäisi olla Tellu 13. Onkohan kellään lahjoittaa mitään Tellu 13? Jotain rullan jämiä tai tällaisia, että pääsis jatkamaan tätä hommaa. Kiitos kun katselit.